Moikka kaikki! Tänään me ollaan tällaisen lyhyen infovideon parissa. Tässä on pari juttua, mitkä mä haluan nyt just kertoa teille. Eli eka juttu on se, että huomenna 18.9. Salossa on sellainen tapahtuma, minkä nimi on Visual Inspiration 2014. Siellä on vlogaajapaneeli, jossa on muun muassa Marie Veronika, Iina-Katariina, Mona Ilona, Ilona Julia, Antsa Vlog ja jotain muita. Sitten siellä on bloggaajien oma paneeli, missä on muun muassa Rebecca Yeboah. Anteeksi, jos sanon sun nimes väärin ja katsot tämän videon. Ja sitten on Mutsis on blogi, ainakin sellaisia, mitä mä luen blogeja. Mä en siis oo missään näistä, vaan mä pidän siellä Instagram-pistettä. Niin hassulta kuin se kuulostaakin, mutta tosiaan mä pidän yksin siellä Instagram-pistettä, eli mua voi tulla moikkaamaan sinne. Mä oon siellä puhumassa Instagramista ja me mun ymmärtääkseni otetaan kuvia, hyviä kuvia Instagramiin ja saatte multa neuvoja siihen, että mitä kannattaa käyttää. Voitte tulla kysymään vaikka kuvien muokkaamisvinkkejä, niitä kun kysytään niin paljon muutenkin joka puolella Instagramista. Ja joo, mä oon siellä, mä pidän sellaista kuvakilpailua. Mä laitan tonne linkit tohon kyseiseen tapahtumaan ja kaikki Facebook-jutut, kaikki tällaiset ja sitten sen kuvakilpailun. Että jos sä oot tulossa paikalle, oot Salosta tai siitä läheltä vaikka Turusta ja oot tulossa paikan päälle, niin tsekkaa ne jutut tuolta ja tuu ihmeessä mukaan ja moikkaamaan. Mä oon siellä 10-16 suurin piirtein pitämässä sitä Instagram-pistettä. Siellä on myös kaikkea tosi paljon muutakin toimintaa liittyen visuaaliseen inspiraatiosysteemeihin, kaikkia vaatteita ja jotain. Mutta mä en niistä sen enempää tiedä. Kyllä. Sitten seuraavaan. Nää käsiliikkeet auttaa tosi paljon tässä hommassa. Toinen juttu. Mä tein tälle vlogikanavalle Facebook-sivut. Mulla on ollut nyt jonkun vuoden verran, 2 vuotta, mun blogi kautta vlogi sellaiset Facebook-sivut, mutta mä jotenkin nyt oon tullut siihen tulokseen, että mä en tuu kuitenkaan julkaisemaan siellä mitään blogiin liittyvää, joten mä loin kokonaan uudet sivut. Ja linkit löytyy kans tuosta alapuolelta sinne Facebookiin. Menkää ihme seurailemaan siellä. Mä kerron kaikista arjen pienistä jutuista ja kaikesta, mitä välttämättä ei näistä videoista tai muusta sosiaalisesta mediasta välttämättä pysty näkemään. Että sinne vaan! Sitten on kysytty siitä, että tuuks mä Tube Family Nightiin, niin en tuu, koska tuli paljon tärkeämpää menoa. Muuten olisin kyllä tullut. Mutta ainakin sinne Tampereelle mä oon tulossa silloin 40. Musta tuntuu, että mä mainitsen ton joka ikisessä videossa, mutta ainakin mä oon sitten puhunut siitä tosi paljon, jos ei mitään muuta. Tälleen tiivistettynä mä oon huomenna Salossa Visual Inspiration 2014 tapahtumassa. Mä tein uudet Facebook-sivut. Näihin molempiin linkit löytyy tuolta alapuolelta, niin kuin myös kaikki muut mun sosiaaliset mediat, muun muassa se Instagram, mistä mä oon puhumassa siellä Salossa. Ja en tuu Tube Family Night 2, mutta koitan tulla Tube Family Night 3, ja sitten vielä se, että Tampereella tavataan. Eipäs, kun siitä postijutusta. Tosi monet on kysynyt nyt siitä postivideosta, niin mä koitan tehdä sen ensi viikolla, mutta mä en lupaa mitään, koska siihen tarvitsee sen sellaisen kipinän. Mikä tää käsiliike on? Ja sitten on kysytty myös sitä, että milloin se aukeaa uudestaan se posti, niin mä ajattelen sen, että joulukuussa mä voisin pitää sitä koko joulukuun auki sitten, että silloin voi sitten seuraavan kerran lähettää mulle postia. Mutta eiköhän siinä ollut ihan tarpeeksi informaatiota yhdelle videolle, joten nähdään ensi videossa. Toivottavasti se tulee mahdollisimman pian. Mä koitan olla paljon aktiivisempi nyt näiden videoiden julkaisuiden kanssa ja silleen. Ei mulla mitään muuta. Se olisi moikka!